Liian pieni työskentelyetäisyys sähkölinjasta aiheutti kuolemaan johtaneen tapaturman 2017. Kunnossapitotyöntekijän tehtävänä oli työparinsa kanssa poistaa suurtehoimuria käyttäen täyttöhiekkaa omakotitalon rakennustyömaalla. Tämän jälkeen he lähtivät tyhjentämään kuormaa työn tilaajan osoittamaan purkupaikkaan. Kunnossapitotyöntekijä toimi kuorma-auton kuljettajana. Purkupaikalla kunnossapitotyöntekijä oli peruuttanut kuorma-auton osoitettuun paikkaan ja työpari oli mennyt ajoneuvon taakse avaamaan säiliön takaluukun lukitusmekanismeja kuorman purkua varten. Kunnossapitotyöntekijä oli noussut ohjaamosta ja mennyt ajoneuvon sivulle, jossa sijaitsevat kipin käyttöohjaimet. Kunnossapitotyöntekijä oli nostanut säiliön jo lähes pystyasentoon, kun säiliö oli osunut yläpuolella olleeseen 20 kV voimalinjaan. Sähkö oli joko linjan säiliön osuessa tai sitä ennen valokaarella joutunut kuorma-auton rakenteesta kipin käyttöohjaimia hallinneeseen kunnossapitotyöntekijään. Työntekijä sai voimakkaan sähköiskun ja lyhistyi maahan tajuttomana. Työpari ja tilaaja olivat juosseet tajuttoman työntekijän luokse ja siirtäneet hänet kauemmaksi noin metrin päähän kuorma-autosta. Tämän jälkeen tilaaja oli välittömästi ilmoittanut tilanteesta hätäkeskukseen ja saanut ohjeet elvyttämiseen. Puhelun aikana he olivat kuulleet surinaa ja nähneet ajoittaisen valokaaren kuorma-auton renkaassa, kun sähköautomatiikka oli pyrkinyt palauttamaan jännitteen linjaan. Vasta tässä vaiheessa he olivat huomanneet, että säiliö osui voimalinjaan, jolloin he siirsivät tajuttoman työntekijän kauemmaksi ja jatkoivat elvytystä. Ensiapuhenkilöstön saapuessa paikalle surjännitelinjassa kulki edelleen sähkö. Tajuton kunnossapitotyöntekijä kuljetettiin sairaalaan, mutta ensiavusta ja muista hoitotoimenpiteistä huolimatta hän kuoli saamiinsa vammoihin noin viikko onnettomuuden jälkeen. Purkupaikalle mennessä kukaan paikalla olleista ei siis ollut havainnut yllä olevaa surjännitelinjaa. Tapahtuman sattumisen aikaan sää oli puolipilvinen. Aurinko oli sijoittuneena lähes suoraan kuorma-auton keulaa vasten. Auringon suunta ja kirkkaus ovat voineet vaikuttaa siihen, että kuorma-auton takana ollut työpari ja hieman kauempana ollut työn tilaaja eivät havainneet voimalinjoja.